Sitten sisällön luomiseen, mennään sinne. Ja sitten tämmöinen asia, ennen kuin me ollaan tehty yhtään koodia, yhtään mitään, niin kuin on suunniteltu buyer personet ja meillä on bisnestavoitteet ja meillä on mittarit hanskassa ja tämän tyyppiset asiat, niin sitten aletaan piirtää tämmöistä niin sanottu rautalankamallia. Täällä on monta eri nimeä, wireframe voi olla yksi tai mockup voi olla yksi ja näin, mutta tuosta näkee tuosta kuvasta hyvin yksinkertaisesti, että aletaan simuloimaan vähän sitä, että miltä se sivusto niin kuin näyttäisi. Ja mitä siellä pitäisi olla? Ja mitä siellä pitäisi olla? Eli ensimmäisessä vaiheessa tulee se, että mietitään, että mitä siellä pitää olla. Sulla on tähän joku pointti selvästi. No niin, no ylipäätänsä ei lähdetä oikeasti sieltä designista liikenteeseen, koska sä et tee mitään verkkosivuilla, jotka on sikahyvän näköiset, mutta kukaan ei näe niitä. Eli sisältö edellä, mitä sun buyer-persoonat haluaa lukea, mikä niitä kiinnostaa. Sitten sä lähdet jäsentelemään niitä rautalankamalliin, että mihin kohti meillä tulee mitäkin millekin sivulle. Ja sitten hypätään tähän kolmanteen, eli designiin. Jos meillä on 4 kohtaa, design on vasta tässä niin kuin sitten, niin kuin puolen välin jälkeen. Sitten tullaan designiin, sitten ruvetaan ensimmäisessä vaiheessa tekemään tämmöistä tyyliteltyä mockupia. Eli sitten ruvetaan näyttää, että okei, että tämä rautalankamalli, niin näyttäisikö se sitten täältä? Olisiko se tämän näköinen. Ja siinä on tietysti sit tosi tärkeää, että siellä on ulkoasin yksityiskohdat kondiksessa, siellä pitäisi olla graafinen ohjeisto, melkein tehdä ensin, että jos yrityksellä ei ole graafista ohjeistoa, niin mä tekisin sen ensin, sen graafisen ohjeistuksen, ja sitten vasta lähtisin tekemään näitä yksityiskohtia sinne ulkoasuun, eli tekstit, fontit, H1-tagit, H2, H3, värit, kuvat, mitä me halutaan, niin kuin, miten me käsitellään kuvia, missä kohtaa meillä on mitäkin, mitkä on CTA:t ja tämän tyyppiset. Tässä kohtaa nyt me tarvitaan sitä designia. Nyt on sen kaverin aika tulla kaapista ja alkaa piirtämään kuvia tämän niin kuin yrityksen brändi ja tämän tyyppisen kuvioiden, koska meillä on liiketoiminta-alueet selvillä, meillä on tämän tyyppisiä juttuja selvillä.